Sepänkadun silta oli vaativa, erikoinen ratkaisu. Vanha silta piti ensin purkaa, joka oli liikennöinyt raiteen päältä ja perustukset oli aika hankalat. Ja tämä varsinainen silta sitten, niin sitä haluttiin mahdollisimman kansirakenteesta mahdollisimman ohut. Siitä syystä, että rautatietä ei voi viedä alemmaksi ja toisaalta ratikkaa ei haluttu nostaa, niin kannesta tuli ohut. Ja se rakennettiin sillä tavalla, että siitä tuli liittorakenne. Siihen ladottiin tämmöisiä isoja heppipalkkia, eli teräspalkkia. Sen jälkeen vasta betonoitiin se kansi ja ne toimi sitten ne palkit myös sitten muottina. Eli siitä tuli alapuolelta, se näyttää teräsrakenteiselta kannelta ja muuten se on betonirakenteinen. Tässä rakennetaan Ruusenlevin alikulkusiltaa, jota pitkin raitiotie tulee ylittämään valtatie 12. Sillan perustukset eli paalut lyöty aikaisemmin ja alusrakenteet valettu, eli maatuet ja pilarit. Et nyt jäljellä on enää toi pilari tuolla keskikaistalla. Liikenne aiheuttaa omat haasteensa, että tuossa tarvii olla koko ajan 2+2 kaistat. Sillan pilareista tulee tämmöiset V-malliset, mitkä on ollut aika haastavia rakentaa, ja sitten niihin tulee tämmöistä taidetta. Puun syykuvioon muistuttava juovakuvio, mikä on tuonne muottiin tehty valmiiksi. Tavoitteena on, että liikennöinti alkaa tässä sillan päällä 2024, kun B-osa valmistuu.